tien tähän se mies tulee. Katsotaan minkälainen hyppy sieltä saadaan aikaiseksi. Jumala. Oli sitä moottori irti. Joo. Kata suuri. Moottori on tuolla. Hyvät naiset ja herrat, nyt saavat oikein kaikki aplodit. Esa Klemetti. Herran Jumala. Ei voi muuta sanoa. Sulta ei moottori tuolla. Mikä tapahtuu? Oikein on tätä tuolla hyvin tehty. Jotkut näytän tosiaan, että hän on aina kovempaa. Ajattelin, että Hyvä tästä, että aletaan vielä oikein.